Oi, oi, oi. Mitä helvetti? Mitäs sillä on? Vittu. Mitä helkkaria? No mutta aika hölmö juttu muuten laittaa nyt leipää hevosen suuhun, kun yleensä se on meikäläinen, joka laittaa hevosta leivän päällä omaan suuhun. Ja täällä ollaan taas asian ytimessä. Anneki. Homo. Anneki. Aikuisena ihmisenä mä irtisanon itteni. Mitä? Musta mies. Ja aika perusteellinen juttu onkin. Mitä helvettiä? Sä et voi ajaa mua täältä pois. Tää on mun koti. Sä olet mun isä. Mulla on kyllä pakko myöntää, että se oli lähellä, että mä vetänyt sua kuonoon siellä kahvilassa, kun sä tulit siihen veljeilemään mukaan. Silleen veljeilemään. 2 kilon siika! Ei vielä. Tappomerkki. On vanha ystävä vuosien takaa. Siellä. Älä painita jalkoja pöydälle. Entäs se sun paha olos? Ilmeneekö se vaan mun seurassa? Nyt se alkaa synkkä. Rähmäkäpälä. No niin. Tämähän on vasta alkulämmittelyä. Tästä irtoon tapaa sun! Mihin sä pyrit tällä kaikella? Itse asiassa... Otat sä kahvia tai jotain? Mitäs sillä on? Mitä? Ha? Hyvä synkkä. Housut ja kengät pois. Hiljaa! No niin mä teikin. Mitä helkkaria? Paskaa. Siinä on herkkua teille molemmille. Ja ihan turhaa. Halvemmaksi tulisi heittää Ossille! Paskaa. Ihanaa, että sä tulit. Terve meno vaan! Homo. Hirviöitä.